Mariksen Engelsän kommunistinen puolue manifestissa viittasivat keskiajan tilanteeseen 1400–1500-lukuun, jolloin feodaalinen maaorjuuteen pohjautuva järjestelmä kävi täysin riittämättömäksi kauppiaspääomalle, jota puskivat eteenpäin suuret löysöretket. Ja siinä aatelista menetti valtansa maaorjuuden myötä. Barbariston mukana tuli palkkaorjuus, jonka poistuminen sitten Marxin mukaan merkitsee, että silloin, että päättyy ihmisyhteiskuntien esihistoriaan. Marx ja Engels totesivat tämän, että kun tämä ristiriita tulee päälle, niin koko tämä tilanne saattavat koko barbarillisen yhteiskunnan sekasortoon. Ja yhteiskunta alkaa muistuttaa taikuria, joka ei enää kykene hallitsemaan esimanaamiaan voimia. Ja eikö tämä tilanne jossakin määrin vaikuttaa tältä? Tämä ristiriita tunnetusti pelkistyy tällä hetkellä reaalitalouden ja kuvitteellisen pääomaan, eli fiktives kapitaal, kuten Marx sanoi, ristiriitaan. Marx kirjoitti kansantaloustieteen arvostelua teoksessaan, että tästä ristiriidasta seuraa yhteiskunnallisen vallankumouksen aikakausi ja taloudellisen perustan muuttuessa mullistuu koko valtaansa järjestelmä hitaammin nopeammin. Marx tutki myös mielestäni yllättävän pitkälle näitä nykyhetken siis luottoa ja velkaa kirjoja ja muuta. Hän totesi, että luottojärjestelmällä on kahtalainen luonne. Toisaalta se luo vieraan työn riistolla, tekee tuotannosta ja tästä menettelystä mitä valtavimman peli- ja huijausjärjestelmän, ja toisaalta sitten avaa tien kohti uutta yhteiskuntamuotoa. Hän totesi, kirjoitti pääoman kolmannessa kirjassa valtion velka- ja omistuspapereista ja totesi sen, että vaikka ne viittaavat reaaliomaisuuteen, rautamaanteihin ja tehtaisiin, niin ne ovat kuitenkin vain paperisia kaksoiskappaleita ja syntyy herkästi sellainen illuusio, niin kuin ne olisivat, vastaisivat todellista taustalla olevaa pääomaa. Mutta todellisuudessa niillä aletaan käydä kauppaa ja ostetaan ja myydään ja niiden yhteys lähtökohtaan häviää. Ne ovat niin kuin muutkin tavarat, arvo voi nousta tai laskea. Sitten kunnat tapahtuu, kun näillä pelataan näillä arvopapereilla ja tapahtuu romahdus, ei ole mitään muuta kuin paikkaa kuin työvoimalla luodut arvot, eli reaalitalous, joka mielestäni sinä Marx nojaa tietysti työarvoteoriaan. Marx tarkastelee myös pääomien takaisinvirtaamista, eli rückfluss des kapitaals, ja toteaa sen, että siis tapahtuu tässä virtaamisessa, takaisinvirtaamisessa esteitä. Itsekin kirjoitin otsikoksi, että kaikki virtaa Herakleitos, mutta virtaako kaikki takaisin. Siihen liittyy sitten myös se, että mitä enempi on mukana toimijoita, niin kuin tällä hetkellä on täällä on nyt ERVV:tä, EVM:ää, IMF:ää, EKP:tä,
oikeastaan puuttuu vain VPK-vapaa-palokuntaan, joka tarvittaisiin tulipalojen sammuttamiseen ja palomuurien pystyttämiseen. Ja tämän lisäksi, niin kuin Esko viittasi, tämä monimutkaistuu tämä järjestelmä luottoriskijohdannaisia. Niitä on todettu olevan liikkeellä 30 000 miljardia dollaria. Ja siellähän tehdään kauppoja Urho Lempisen kirjoituksen mukaan muutamissa minuuteissa sen enempiä harkitsematta ja valtavat riskit on taustalla. Marx kirjoitti tällä tavoin, että koko prosessi mutkistuu niin suuresti, että hyvin varman liiketoiminnan ja pääoman jatkuvan takaisin vertaamisen harha kuvaa voi rauhassa jatkaa olemassa olevaan vielä senkin jälkeen, kun pääomien takaisin vertaamiset ovat tosiasiassa jo pitkään tapahtuneet vain nenästä vedettyjen rahanlainaajien ja nenästä vedettyjen tuottajien kustannuksella. Ja Marx lisäsi, että tämän vuoksi liiketoiminta näyttää juuri välittömästi ennen romahdusta jopa kohtuuttoman terveeltä. Ja tämä taisi pitää paikkansa Lehman Brothersia ennen ja yleensä näissä tilanteissa. Tällä hetkellä ehkä mä niin kuin kiinnittäisin, että missä kohtaa me ollaan menossa, niin Marxin tässä lauseessa, että sellaisessa tuotantojärjestelmässä, missä uusintamisprosessin kaikki puolet perustuvat luottoon, siinä tapauksessa kun luotto äkkiä lakkaa ja vain käteismaksu pätee, alkaa kriisi eli maksuvälineiden raju tavoittelu. Kuitenkin tämän ohella näiden vekseleiden valtava määrä edustaa pelkkiä huijaustoimia, jotka nyt paljastuvat ilmapalloiksi ja halkeavat. Tässähän on se ongelma tavallaan, että kapitalistisen tuotannon kehittyessä kuviteltu fiktiivinen rikkaus paisuu paisumistaan ja luottojärjestelmä laajenee ja monimutkaistuu. Samanaikaisesti Marx kirjoitti, että kaikki tässä luottojärjestelmässä kaksinkertaistuu ja kolminkertaistuu sekä muuttuu pelkäksi hourekuvaksi. Ja tämä Marxin puhe tuo nyt ainakin kaksi- ja kolminkertaistumisesta meidät lähes hätkähdyttävällä tavalla nykyhetkeen, koska juuri äskettäin on todettu, että Suomen takausvastuu Euroopan väliaikaisen rahoitusvälineen varainhankinnasta voi korkoineen kaksinkertaistua eduskunnan syyskuun lopussa hyväksymästä 14 miljardista eurosta 28 miljardiin euroon. Tätäkin on sitten Katainen ja muut puolustanut, että ongelma olisi lähinnä vain formaalinen ja että pitäisi opettaa kansanedustajille, että 2 kertaa 14 ei ole 14, vaan 28. Ja tällä tavoin. Tämä herättää sellaisen kysymyksen, että kun sattuu tämmöinen 14 miljardin lipsahdus kolmen valiokunnan ja eikä ollut täysistunnon läpi, niin mitä sitten voi tapahtua muissa maissa ja tällä tavoin. Tässä on nyt nämä EU-johtajat, jotka kokoontuvat tässä Brysselissä tässä viikonvaihteessa, niin heillä on siis tämä ongelma, että tämä kuvitteellinen talous paisuu, paisumista monimutkaistuu ja mistä otetaan sitten varat, mistä ne löytyy. Ja
Marx oli samaa mieltä taloustieteilijä Simon de Sismondin kanssa, että ne löytyvät vain, ne on luotava teollisuudessa. Me tullaan siihen tulokseen nyt, että nämä eurojohtajat ovat tämän tilanteen edessä, että reaalitalous ei yksinkertaisesti pysty kilpailemaan mielikuvitukseen perustuvan kuvitteellisen talouden kanssa. Ja tämä yksinkertaisesti tarkoittaa, että reaalitalous ei pysty suorittamaan niitä rahamääriä, joita siltä vaaditaan. Kun 14 miljardia pidetään jo mahdottomana, niin summan kaksinkertaistuminen nuijan, lisäsin sulkuihin todellisen nuijan kopautuksella, vie ajatuksen jo sinne Marxin ouren maailman peijeriin. Toisin sanoen, eurojohtajat ovat käsittääkseni mahdottomuusteoreeman edessä. Niillä konsteilla, millä he ovat pyrkineet eteenpäin, koska he pyrkivät ainoastaan rahan määrää lisäämällä ratkaisemaan laadullisen ongelman. Tätähän pankkien pääomittaminen ja siihen verrattava tarkoittaa. No sitten sosialismin edellytyksistä, siis että onko sosialismi mahdollinen, ja tässä nämä nuoret miehet, Marx ja Engels Brysselissä, siis kuuluisessa Brysselissä, kirjoittivat 1945-1946 saksalainen ideologia-nimisen kirjoituksen, jossa he pohtivat siis sosialistisen kommunistisen yhteiskunnan syntyedellytyksiä. He totesivat, että pohtivat vieraantumista, jota Marx oli käsitellyt jo taloudellisessa filosofisessa käsikirjoituksissa, ja sanoivat, että se kehittyy sietämättömäksi mahdiksi, ja siinä vaiheessa, kun tuo vieraantuminen muuttaa ihmiskunnan perusjoukon kerrassaan omistamattomaksi ja asettaa sen vastakkain samanaikaisesti olemassa olevan rikkauden ja sivistyksen maailman kanssa. Marx ja Engels luonnehtivat tuota mahtia yksilöiden vieraana, heille ulkopuolisena valtana, jonka alkuperä ja päämäärä ovat heille tuntemattomia, jota he siis eivät voi enää hallita. Sen sijaan pystyttämällä tuotannon kommunistisen sääntelyn, ihmiset saavat jälleen määräysvaltaansa vaihdon tuotannon keskinäisen kanssakäymisen harjoittamistavan. He totesivat, että tämän sietämättömän mahdin, he sanoivat, että sen täytyykin olla sietämätöntä, jotta ihmiset muuttaisivat, ja he tulivat siihen johtopäätökseen, että kommunismi tai sosialismi on empiirisesti mahdollinen ainoastaan hallitsevien kansojen kertakaikkisena ja samanaikaisena toimintana. Me ollaan myös ehkä lähellä sitä Leninin lausetta, että vallankumous voittaa silloin, kun pohjakerrokset eivät halua ja huippukerrokset eivät voi jatkaa entiseen tapaan. Loppukysymys oikeastaan on vielä, että jonka haluaisin esittää, että jos euromaita potkitaan ulos eurosta ja jätetään oman onnensa nojaan, niin mikä heidän tilanteensa, eikö heillä ole oikeus ja velvollisuuskin valita itse haluamansa tie, ja jos se tie on sosialistinen, niin ei kai siihen voi mennä kättään panemaan väliin.